Ja tervetuloa Follow Farmerin seuraavaan jakson pariin. Tultiin tähän meidän tilamyymälään nyt vähän katselemaan. Meidän omia tuotteita on tässä vähän myynnissä. Ja sitten tässä jaksossa päästään vähän katsomaan perunan sadonkorjuuta ja muutenkin katsellaan, että missä vaiheessa meidän kaikki kasvustot on, niin mennään niitä katselemaan ja uuden jakson pariin. Tervetuloa! Eli perunan sadonkorjuu se on päästy nyt aloittamaan. Nyt ollaan juhannusviikolla tällä hetkellä, että on korjuut varmaan kiivaimmillaan. Satonäkymät tämmöisen hyvin erikoisen vuoden jälkeen on hyvin vaihtelevat, että päästin tosi aikaisin istuttamaan, mutta sitten oli halloja ja vaikka mitä kylmyyttä siihen väliin, niin hyvin vaihtelevaa, että sadossa varmaan jäädään johonkin ehkä keskiarvoon vähän sen alle. Mutta ihan kohtuullista laatua kuitenkin ollaan saatu sit nostettua. Et me käytännössä nostetaan perunaa joka päivä sen mukaan, mitä sitten pakkaamotilaa aamulla nostetaan ja sitten viedään heti tonne laitilaan. Meillä on siellä meidän oma pakkaamo, missä me ollaan osaomistajana Kasvimaa Oy. Ja ne siellä sitten heti välittömästi tänään vielä pestään, pussitetaan ja huomenna aamulla ne on sitten kaupoissa ympäri Suomen sitten ostettavissa. Tämän vuoden satoon myös aika paljon vaikuttaa, oli kovia sateita silloin siinä alussa, mikä on hyvin poikkeuksellista täällä, niin sitten esimerkiksi niin kuin tässäkin, missä nyt ollaan, niin on täysin hukkunut paikka, että vaan oli niin paljon satovettä nopeassa aikataulussa silloin keväällä, että se maa ei vaan sitä kestänyt ollenkaan, että se on aika poikkeuksellista, että on semmosiakin keväitä, että ei ole pisaraakaan satanut koko perunakasvustoon istutuksen ja sadonkorjun välissä, mutta tämmöiset paikat sitä laskee sitten keskisatoa tämmöisen vuoden jälkeen, mutta se tavallaan kuuluu tähän varhaisperunan hommaan, että silloin kun on sateita tai paljon joudutaan hallaa kastamaan, niin sitten siinä on myös ne negatiiviset puolet sit aina, mutta ei muuta kuin perunaostoksille sitten vaan kaikki perunan keittoon. Eli syysviljat näyttää tänä vuonna oikein todella hyviltä. Tuossa tien toisella puolella ruis on oikein hyvässä mallissa. Ja nyt tultiin katsomaan vähän syysvehnää tähän. Täällä alkaa tähkä jo puskemaan ulos. Tähän ollaan siis keväällä rikkatorjunnan yhteydessä annettu pieni annos tautiainetta ja nyt sitten myös on vähän korren kasvua jarrutettu, kun olosuhteet on ollut niin hyvät. Ja nyt tosiaan sitten kun tähkä alkaa tulemaan ulos ja vähän jotain taudioireita on, niin mikä on nyt sitten alan asiantuntijan näkemys, Nelli, että mikä on nyt viljelijän seuraava toimenpide nyt sitten tässä syysvehnälohkolla? Joo, kyllä nyt aletaan lähestyä tosiaan sitä vehnän tietysti niin kuin tärkeintä tautitorjunnan hetkeä, eli just tätä tähkävaiheessa tehtävää tautitorjuntaa ja jonkun verran täältä nyt onnistuttiin löytämään näitä tauteja täältä alemmilta lehdiltä ja sitten tämmöisessä rehevässä kasvustossa, niin silloinhan kyllä ne kasvitaudit sieltä niin kuin leviää myös ylöspäin aika nopeasti, koska siellä hyvin kosteus säilyy, eli tautitorjunta on kyllä tärkeä nyt tehdä ja löydettiin vähän lehtilaikkutautioireita ja ruosteoireitakin pikkusen näkyy, että ne on varsinkin täällä rannikolla sitten semmosia tyypillisempiä ja voi sitten aiheuttaa suuriakin satotappioita. Ja no meillähän oli puhetta, että sulla ainakin revytreksiä oli varastossa, kyllä. Niin se on tähän tilanteeseen oikein sopiva tuote, eli sillä saadaan hyvä teho sekä sinne erilaisiin lehtilaikkutauteihin, mutta löytyy sitten myös ruostetehoa. Eli oikein hyvä ratkaisu, ja revytreksillähän on tosi pitkä suoja-aika, eli se myös sitten vehnällä riittää niin kuin mahdollisimman kauan sitten, että saadaan myös se niin kuin laatu hyväksi. Ja oikeastaan vehnän tärkein niin kuin just tämä tautitorjunnan ajankohtahan on juuri tähän tähkälle, eli täällä aletaan nyt lähestyä sitä, että oikeastaan kun sopivat ruiskutuskelit vaan tulee, niin sitten tautitorjuntaa voi alkaa sitten mietiskellä. Ja nyt tässä tilanteessa aika rehevä kasvusto, niin semmoinen esimerkiksi 0,65 voi olla ihan hyvä annos täällä näin, niin saa sitten tauteihin hyvän ja riittävän pitkän suojan. No niin, hyvä. Eli nyt tultiin tähän samaiseen syysrapsipeltoon, missä oltiin silloin ekassakin jaksossa. Silloinhan pohdittiin vähän rikkakasvitorjuntaa. Se on tähän tehty sen jälkeen. Ja sitten myös ruiskutettiin juventusta.
ja sillä saatiin sitten sivuvaikutuksena myös vähän lisää haarottumista ja vähän kasvunsäätöä tälle. On saatu vähän tasaisempi kasvusto. Se saatiin ihan netisti tehtyä ja hyvin on onnistunut. Ja sitten vielä täyden kukinnan vaiheessa niin ajettiin sitten vielä sitten pahkahometta vastaan sitten ruiskutettiin silloin ja nyt kukinta alkaa olla loppumaisillaan ja oikeastaan ei ole enää muuta tehtävissä kuin vaan sitten toivoa parasta ja pelätä pahinta ja katsotaan, että minkälaiseen satoon tästä sitten lopulta päästään. Että ihan tyytyväisiä ollaan tässä kohtaa kasvustoon ja mielenkiinnolla odottaa, että paljonko sinne puimuritankkiin sitten tavaraa tulee. No niin, nyt on katseltu syysviljat ja päästy tänne kevätviljakasvustoihin ja täällähän näyttää myös kaurat erinomaisilta. Joo, pitää paikkansa, että yleensä meillä täällä saaristossa on aika kuivaa ja nyt on muutamia tai monia kuivia vuosia tässä nyt kyllä koettu ja nähty, että ollaan puitu semmoista 1000 ja 2000 kilon väliin olevia kevätviljoja, niin sen jälkeen niin tämmöistä on kyllä tosi ilo kyllä katsella, mutta myöskin ehkä sit herää vähän kysymyksiä sit siinä kohtaa, koska ennen kaikki tämmöiset tautitorjunnat ja kasvunsääteet, niin se kuivuus ja luonto on pitkälti ne hoitanut itse, mutta nyt kun ollaan päästy näinkin rehevää kasvusta saatu aikaiseksi, niin ehkä vähän sitten ne on nyt uutena asiana sitten taas mielessä. Että tähän on nyt ajettu, rikkatorjunta on nyt ajettu ja sitten siinä samassa yhteydessä ajettiin hiukan revytreksiä myös sitten 0,5 litraa muistaakseni. Pistin sitä sitten vielä joukkoon, mutta no miten nyt tästä eteenpäin sitten, että jos vielä suotuisat olosuhteet jatkuu, niin mitä vielä pitää ottaa huomioon ja miettiä? Ja kyllähän tässä nyt tosiaan, että on tosi hyvää startia saanut, että vaikka nyt maalaji on tällainen aika savinen, mikä tietysti niinku, et ei ole niin lakoherkkää, mutta kyllä varmaan tänä vuonna on tarvetta sit sille pienelle kasvusäädöllekin, että kaurallahan voi Medaxmaxia käyttää sen 0,3–0,5 ja luultavasti ehkä tällä maalajilla niin varmaan sille niin pienimmälläkin käyttömäärällä voi saada ihan riittävän kasvunsäädön vaikutukseen sitten, että pysyy pystyssä. Ja no, se Revytrex antaa itse asiassa aika pitkän suojaa jo nyt sieltä, kun se on laitettu siellä rikkatorjunnan yhteydessä. Että sen kanssa voi ehkä sitten katsella vähän just sen kasvukauden olosuhteiden mukaan, että miltä se näyttää, että täydennetäänkö sitten vielä myöhemmin sitä tautitorjuntaa. Ja sitten tietysti kauralla yksi kysymys on myös aina, että tehdäänkö sitten erikseen punahomeen torjuntaa, että sehän on sitten omana ruiskutuksenaan siellä kauran kukinnan aikaan. Et siihen käy sitten juventus siinä vaiheessa. Mutta no seuraillaan nyt varmaan vähän tilannetta ja säätää ja kaikkea, Kyllä. Mutta ainakin tällä hetkellä ennusteet on suht leutoa ja vähän sateita ja kaikkea. Varmaan aika hyväkin kasvuolosuhde on kyllä tiedossa. Että Joo. Ja Revytrex on silleen, että se on kauralla varsin niin kuin hyvä tautiaine sen takia, kun siinä ei ole sitten mitään strobitehoaineita. Siellä on Revysol ja sitten Xemium, niin sillä ei ole sitten viherrytysvaikutusta, mikä taas kauralla välillä voi teettää ongelmia, varsinkin sit siinä niin kuin myöhemmässä vaiheessa, jos tehdään tautitorjuntaa ja menee strobia liian paljon, niin sit se voi taas viivästyttää sitä valmistumista liikaa. Aivan. Niin, että sit kun valitsee sitä, jos täytyy tehdä uudestaan vielä tautitorjuntaa, niin sitten ainakin jos valitsee niin kuin ainetta, niin kannattaa kiinnittää huomioon siihen, ettei mitään suuria strobimääriä sitten siinä kohtaa, ettei tehdä puinnista turhaa hankalaa. Aivan, joo. Mutta positiiviset on näkymät kyllä. Kyllä pitkästä aikaa kevätviljoilla. Sitä on joskus pohdittu, että kuuluuko koko kevätviljojen viljely lopettaa tällä alueella ja pelkkiä syyskylvöisiä kasveja, mutta taas nyt sitten tämä vuosi todistaa, että vuodet eivät ole veljeksiä ja viime vuoden perusteella ei kannata tehdä päätöksiä tähän vuoteen, vaan ehkä se mä ajattelen, että kun on vähän kaikkea, niin sit siinä on niinku mahdollisuus onnistua sit keskiarvollisesti. Et jos pistää kaikki munat yhteen koriin, niin jossain vaiheessa sekin kori sitten tipahtaa. Mutta positiivisin mielin tästä eteenpäin. Kyllä, jäädään odottamaan, että mitä tästä Juurikin näin. Kyllä. Jaha, ja jakso alkaa olla lopuillaan ja sen verran paljon taas tuli lisää ohjeita kasvinsuojeluun, että täytyy hetken päästä hypätä tuohon ruiskun puikkoihin. Meillä on siis suurin osa ruiskutuksista tehdään tämmöisellä itse kulkevalla John Deere ruiskulla. Se on ollut kohta 10 vuotta meillä ja päädyttiin itse kulkevaan
nostolaiteruiskun jälkeen tarvittiin vähän lisää tehoa ja sitten meillä on kuitenkin aika paljon pieniä monisäikeisiä lohkoja, niin itse kulkeva kuitenkin nelipyörä ohjattuna on yllättävän ketterä kaikkiin pikkupäisteisiin sitten kääntymään ja pakittelemaan kulmiin, ja se on kyllä siihen hyvä ratkaisu, että silti saadaan vettä paljon mukaan ja tavallaan saadaan sitä ketteryyttä myöskin sitten, että sillä tavalla ihan tyytyväinen ollut siihen, mutta tosiaan kello käy nyt sen verran paljon ja kohta alkaa tuulemaan, niin nyt täytyy jatkaa ruiskutuksia, mutta pistäkää te Follow Farmer seurantaa, jos se ei ole, ja nähdään seuraavassa jaksossa. Morjes!